Sipiluksen Rannaslahdella. Syötiin lohikeittoa. Luonaan järvestä. Se on vihreitä lohia meillä. Teillä on kirkkaat. Ei tarvitse maustaa näitä. Vähän se maistuu kyllästysaineille, mutta näin sitten voittajapari. Jari-Matti Latvala, Enni Mälkönen ja Toyota Celica jälleen kerran korkeimmalla paikalla. Ja lämpimät onnittelut molemmille, aivan loistava vireetön suoritus koko viikonlopun aikana. Ja eroa kakkoseen yli 7 minuuttia ja pohjaajat jokaiselle erikoiskokeelle. Jari-Matti, onneksi olkoon jälleen kerran voittajana täällä Lahdessa. Minkälainen nämä kaksipäiväinen kisa oli? No kiitos, kiva on ollut taas jälleen kerran. Onhan tää hieno kilpailu, hienosti järjestetty tapahtuma tää Lahden kisa. Täytyy sanoa, että pikku väsymys oli, kun tuli Jyväskylästä tänne ja se vähän vielä paino tossa, mutta näki varmaan tänäänkin aamuna vähän, että en ollut niin hirveän hyvin hereillä, mutta meillä oli vähän ongelmaa auton kanssa, mutta sen jälkeen niin kuin iltapäivällä tänään ja sitten samoin eilen niin iltapäivällä niin kyllä oli tosi kiva ajaa, että oli niin kuin hyvä rytmi ja Enni luki mulle hyvin nuotiin ja on pitänyt muistaa mut kurissa, että mä en ole tehnyt mitään typeryyksiä. Niin sieltä on kai tullut vähän sellaista, että jouduttu pidättelemäänkin sun ajoa vähän. No joo, eilen siinä taisi tulla kommenttia, kun mä rupesin aika kovaa ajamaan ja sitten tuli muutama tilanne, niin Enni muistutti, että tää ei oo VRC-auto, Jari-Matti, että ota ihan rauhassa nyt vaan, ihan rauhassa. Susta niinku huokuu oikein semmonen rentous tällä hetkellä. Mistä toi kaikki kumpuaa? Nyt ajo maistuu, oli minkälainen auto alla tahansa, niin ajo tuntuu hyvältä. No onhan tässä sanotaan näin, että omassa elämässä käynyt aika kovan koulun tässä muutama vuosi sitten, että silloin oli, kun ajo ammattilaisen aikana, niin silloin oli liian paljon asioita yhtä aikaa päällä, ei pystynyt hallinnoimaan sitä ja keskittymään siihen olennaiseen, että kyllä se vaan näin on, kun elämässä saa sellaisia asioita, muuta asiat kun saa balanssiin, niin sitten se pystyy niinku tekemään sen oikein työn oikealla tavalla ja ottaa sen oikealla asenteella, niin sieltä se tulee, että niinku sanotaan näin, että ehkä sitä sitten tuli myös jossain vaiheessa vähän liikaa otettua paineita, että osannut myös vähän ottaa sen sillä rennomman kautta, niin sitten yleensä se suorittamistasokin on parempi. Ja mikä se, nyt sä pääsit ensimmäistä kertaa Lammilla ja avustajan neroskulmaan, miltä pätkät tuntui? Hienoa, tosi hienoa. Kyllä me hieno fiilis tuli, kun siinä oli semmoinen avuksessa, voisi sanoa, että tänään oli semmoinen hetki, kun siinä mennään muutamia hyppyjä yli, että se oli vähän niin kuin semmoinen tanssi olisi mennyt, että kun ja samanlainen tunne olisi kuin Uudessa-Seelannissa, mutta vaan meillä oli puita, että Uudessa-Seelannissa olisi ollut peltoja. Onneksi olkoon Lahtirallin voitosta Jari-Matti Latvala ja Enni Mälkönen. Kiitos. Kampanjaa auki vaan. Pieni suihku kyllä on poikaa tämän rankan päivän jälkeen, eli ensimmäinen erikoiskoe alkoi tänä aamuna 7.54 ja nyt kello on jo yli 18, eli kellon ympäri ollaan oltu sitten liikkeellä ja on ollut todella tiukka päivä näillä kuljettajilla.